Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite. Liikenne täysnäköisiä normoja. Kaikilla on kiire hamstraamaan nyt vessapaperin sodan takia ja kaikkea muutakin. Vittu mitkä jonot. Kyllä se bensa nyt vaan näköjään kallista. 7 litraa noin paljon. Mikko tankkaa 7 litraa? No tietenkin sen takia, että bensan hinta on niin nousussa. Ikinä ei tiedä milloin taivaalta tipahtaa kakka niskaa. 15 litraa. Mulla on näitä kaksi. VTT:n testaama ja UN tarkoittaa varmaan YK:ta, tyyppi hyväksymä. Turvallinen, kestävä. Niin ja tietenkin tulen arkaa. No tässä on nyt sitten ongelma, että jos mä rupean käyttää näitä, niin en etä uskalla takapaksissa pitää. Jos mä rupean höyrystyy, niin pienikin sähkö napsaus siellä autossa rupeaa aiheuttaa sen, että sit se höyry pamahtaa niin, että boks. Ja mitenkäs sitten, jos sen säilyttää täällä asunnossa, sanotaan vaikka oven vieressä, missä ei ole sähkölaitteita, niin entäs kun tosta painaa? Sieltä voi tulla kipinä, jos tää on vähän höyristynyt. Sitten on taas fum. Ei joku jokunen vuosi edellisen kerran, kun täällä oli vähän fum. Entäs se ruokapuoli? Ne puhuu, että 72 tuntia pitäisi olla kotivaraa. Mutta, mulla on nyt pelkästään tässä on reippaasti enemmän. Makaroni on hyvää, koska se säilyy ja ehkä sitä voi syödä myös raakana. Riisissä on myös paljon kaloreita. Oho, tässä on 2 kilon pussi. Tää painaakin sen verran. Nödessä on ihan älyttömästi kaloreita ja se säilyy. Vaikka siinä onkin joku parasta ennen juttu, niin kyllä se säilyy. Mutta nyt on ongelma, että nämä makaronipussit, niin nämähän on täys ilmaa, kun nämä makaronit on tämän muotoisia. Niin sen takia spagetti on parempaa. Se on tämmöistä pitkulaista. Pitkää pötköä. Tilavuus ja kalorimäärä on samassa suhteessa, että kaloreita on. Ja sitten tonnikala nyt on semmonen, että no se on kalaa. Ja sitten toisaalta siinä on nyt se juttu, että siellä on aika paljon vettä tai jotain semmoista yleensä. Se voi olla muutakin. Mut kyllä tää nöde on kyllä semmonen kalorilähde, että huhhuh. Niitä kannattaa olla. Jos siinä on sikaa seassa, niin siinä on vielä rasvaakin oikein kunnolla. Sitten on näköjään tämmönen. Pitäisikö testata? Eiku noin päin. Tässä on aika mielenkiintoinen tämä avaussysteemi. Verrattuna näihin, jos on tää repäisyjuttu. No sitten se vesihuolto. Tähän mahtuu muistaakseni 14 litraa. Se kannattaa täyttää vasta ennen kuin paska osuu johonkin. Eli ei nyt vielä. Mut etukäteen parempi kuin myöhemmin. Ja mä ajattelin nyt testata, että kun sähköt menee ja pitäisi saada ruokaa korkeakaloreista jutuista, niin se nöde ei ole ongelma. Mut katsotaan, miten tämmönen makaroni toimii raakana. Riisiä ei saa syödä yleensä raakana tällä tavalla, vaan se pitäisi kypsentää. Mutta tehdään tämmönen temppu, että vettä vaan reilusti tonne ja sit jättää odottaa tuohon. Hella ei oo kuuma. Voisi vähän hämmentää näitä ja katsoa, että tulisiko näistä sitten kelvollista ravintoa. Sitten kun tulee se oikea maailmanloppu, niin eikä roskiksesta löytänyt mitään, niin sit siinä vaiheessa olisi pienriistan ampuminen. Mitenköhän niihin edes osuu?
kiikari löytyy. Miten tällä nyt oikeastaan sitten osuu? Kai sillä jotenkin osuu, jos on oikein nälkä. Äänenvaimen, niin no en mä tiedä, jos maailmanloppu tulee, niin tarviiko sitä mihinkään. Intruder, paukkuja. Kai tällä jotain voi tehdä. Tässä on rulla. Rulla ja sitten se tämmöisellä pumpulla täytetään tää sylinteri. Box kuuluu sieltä siinä vaiheessa, kun ruvetaan ampua. Aha, se on melkein tyhjä. No, mutta sen voi aina pumpata. Ei tarvitse käydä ostamassa mitään. Olisiko orava hyvä kohde? Tai fasaani? Niitä on. Olisiko tällä lähellä riistaa, vai pitääkö meidän ainakin kauemmaksi? Ei näy riistaa. Oravia pitäisi olla. Fasaaneja pitäisi olla, mutta mitä ei näy. No sitten se oravan nylkeminen. Tämmönen video löytyi. Miten musta? Hyi helvetti. Hyi saatana, mitä touhua. Tää on aika kaukana silakoiden perkaamisesta. Musta jotenkin tuntuu, että kun rupee aloittelijana tekee tämmöstä oravan nylkemistä lihaksi, niin siinä voi käydä niin, että enemmän menee kaloreita siihen, niin siihen nylkemishommaan ja metsästykseen kuin siihen, mitä siitä oravasta saa. Mutta ehkä sillä pääsee pelastusrenkaasta eroon. Paitsi, että se onnistuu kyllä sillä, ettei syö mitään. Mut hyvähän tää on tietysti tietää. No niin, mites se raaka pelkässä vedessä sitten mahtaa maistua? Mennäänpäs testaamaan. Eli kuten sanoin, nää on pelkästään lillunut kylmässä vedessä. Vehnästä tehtyjä klönttejä. Välttämättä tän ei pitäisi olla missään mielessä epäterveellistä. Ehkä yksipuolista. Katsotaan tästä näin. Ei ole herkkua. Ei ole herkkua kyllä. Tämä maistuu jotain raaalta taikinalta. Raaalta taikinalta maistuu. Ja tämä on kovin yksipuolista. Että jos suuressa maailmansodassa ja maailman lopussa syödään tällaista kamaa silloin, kun ei ole mitään, missä lämmittää niin spriikeitin tai sähkö, niin tietysti nöden ja tämmöisen makaronin kanssa kannattaa ehkä vetää jotain monivitamiinia. En tiedä, onko tämä synteettistä vai mitä, mutta ei ole herkkua, mutta kyllä ne kalorit pitää siinä vaiheessa kuitenkin jostain saada. Ja ensi kerralla, en tiedä monenko viikon päästä, mennään sitten mahdollisesti ihan oikeisiin kriisiharjoituksiin. Eli katsotaan sitten.